Hattusilmät! Hattusilmät! Her white suit, and going home with black suit, and I was home and I'm home alone, when I don't give out the phone. With the Rolling Stone and saying, now you're rich and now you're famous, take out girls and know your name is lifetime after it. You are ashamed of the life, of the life, of the life we live in. Hattullakin vissiin rupee potkimaan hiukan tosta. Gonna about the things I could say. Hei jätkät, hei katsokaa, nyt tulee kuva. Eikä tuu ku videokuva. Keihäs. Videokuva. Se on Jussi tuolla naama. Ais vittu keihäs. Sanois muuta. Se korkki on kiinni umpi Santtu, sanois muuta. Avaa se korkki, mä otan Keihäs. Keihäs. Ot. Ai saatana, kehäs kuva. Kehäs kuva. Kato tänne. Kato, kuva sitä. Keihäs, ota suihin. Mä ruppeen pyytämään tämmöt painot. Kattokaa pojat. Olville hei. Kevyt toi ilme pelkätä, niin kevyt olo. Aika söpöstissä juot sitä. Tommottis vähän rumostikin. Aine huoraan. Ja selvin, mä vittu sattu todella. Tuleeko tosta ääntä tosta kamerasta kans? Tulee. Hei, olemme tänään kännissä. Ollaan. Mikä tää nyt on tää homman nimi, kun sä oot kameran kanssa? Oho, mä oon tää kameratyyppinen mies. Niin nuukaa kato. Mä oon kameramies. Niin, kehäs on Joni on mikrofonisti. Mikä oli? Mikrofonisti. Hei, nyt sä huutaa, vittu mua vitutta, vittu mä lähden kioskille. Vittu saatana. Ei mut Joni, missä on sun mikrofonia? Joni, missä on sun mikrofonia? No otti perkele. Olis Mä taas, ajattelin, et kyllä jos maistuu niin. olis taas ukonut sun mikrofonis? Olen. No minne sä oot sen laittanut? Kato kun heiluu vittu 3 jätkää yhden henkin Anna kimpussa. tänne vähän. Täällä on juhannuksena päivää. Heissuli vei. Päivämäärän Ei! 25.6. 2506. 05. 05. 05. Tehtävä on kesken. Tehtävä kesken. Tehtävä on kesken. Koskelainen sanoisikin. No tässä se missio on vähän hei. Mä olen itse tämän valmistunut. Ei tää mikään helppo tehtävä oo. Helvetin hyvä. Helvetin ihan helvetin. Mun mielestä on vitu hienosti valmistettu toi tavara. Vaikka ammatinäytö käyty. Kyllä se näkee transferivaatteita on pelkällä, niin kyllä se ymmärtää. Laulako vähän pojat muuta? Laskut huveistaan! Mikä toistaan oudompi ja vittu sattuu kaikkea. Ettei nyt vaan sattuis tänne vaan. Hei, ei mut ihan tosiaan. Koht sattuu Juhaa leukaa. Niin mä mennään kummeli. Ei tää ole oikeesti. On totta kai. Anoraksi ykkönen. Ei tää ole, mikä biisi tää on? Ei oo. Siellä on pikku Mira vaan heilumas. Siellä niin. Mira synnyttää siellä. Katsotaan kun Mira synnyttää. Synnytääkö vähän? Mun pikku hievathan ne synnyttää tosta kohta. Katsotaan sitä. Noin. Hänellä on hauskaa. Ja Salini rupeaa olemaan vähän naattina siellä, niin. Niin. Mun pikku söpöliini. Mun söpöliini. Meneekö sun tänään panemiseksi? Menee. Menee varmaan niin. Peppu ja kylpää niin paljon, että tiedätkään. Otetaan tänään formula. No, Keijas. Otetaan formula. Tänään formula. Kenen seisoo, niin se voittaa. Keijas. Ja jos lentää mallit, niin sit on kova jätkä. Hei, Keijas. Sekä taas porukasta lentää mallit, niin saa tonnia miljoona rahaa. Sama oikeesti. Saat tonnia miljoona rahaa. Ai mä vitteis koittaa. No niin hyvä. Katkas tota. Lopetan sanoa jotkut nätit loppusanat tohon. Kato, se on ihanaa. Elämä on ihanaa. Sanois muuta. Niin.